Nyt lähdetään kalastamaan taimenta tästä Merikosken ja Hartaselän alueelta. Ja mä oon marraskuun alusta nyt pyörinyt täällä vähän eri alueilla, etsinyt ja löytänyt kaloja, videoita tehnyt täältä. Ja on ollut välillä kylmää ja välillä ollut lämpimämpää. Nyt on taas pakkasta semmoinen liki 10 astetta ja tuulee jonkun verran. Eli pakkasen purevuus on, olisiko se 15 astetta näytti olevan. Mutta sehän ei meitä haittaa, kun meillä on lämpöliivi täällä alla. Eli Neverkoldin Tundra lämpöliivi. Painetaan tuolta, niin se lähtee päälle. Eli tää lämpöliivi mahdollistaa sulle sen, että sä pystyt jatkamaan sitä sun pilkkipäivää, eikä sulla oikeasti tuu kylmä siellä päivän aikana. Eli mulla on täällä alla Merinovilla-kerrasto, ja Merinovilla-kerraston päällä on lämpöliivi, sen päällä villapaita, ja sitten tulee haalarit. Ja sitten housuina on tietenkin Merinovilla, ja sitten on semmoset perinteiset villahousut, ja sitten haalari. Eli tuo lämmittää sua, se ei tavallaan pidä sitä sun omaa lämpöä, vaan se luo lisälämpöä sinne sun haalarin sisälle, jolloin sulla ei tule kylmä. Eli jos sä haluat jatkaa sun pilkkipäivää, niin mulla on alekoodi teille. Sopuli 20 Neverkold Tundra lämpöliivistä lähtee -20% hinnasta pois. Ja koodi on voimassa tästä päivästä ensi viikon perjantaihin asti, eli siinä on semmonen noin 5 päivää aikaa. Ja mä laitan linkin tuohon videoalle, sä löydät sen sieltä. Kannattaa oikeasti miettiä, jos sä istut pilkillä pitkiä aikoja ja kylmä tulee, niin ei tuu enää kylmä, kun lyöt lämpöliivin päälle ja painat nappia ja annat sen lämmittää. Tietenkin silloin, jos sä liikut paljon tuolla merellä, kuleet ja etit ahventeja ja kävelet, niin silloinhan sä et paljon lisälämpöä siihen tarvi. Mutta tämmöiseen hommaan niin oikein hyvä. Ja nythän me lähdetäänkin sitten tästä kalalle ja koetaan löytää tuolta joku taimen. On vähän kylmä päivä tänään, mutta ei ole luvannut lämpimiä nyt ainakaan viikkoa. Välillä on käynyt yksin kalassa ja välillä on tullut kaverin kanssa käytyä. Ja sitten käytiin tuossa taimenta pyytämässä Toivonimen kärestä. Ja meinasin saada hyvän kosen taimenen. Kilinä kuuluu. Vettää tuonne jääkanne alle koko ajan. Se oli taimen. Joku parin 3 kilon taimen. Siinä olisi ollut taimen. Olisihan se voinut ottaa. Se oli sen verran iso, että se oli mitallit. No ei voi mitään, on siinä muitakin kaloja. Siinä olisi ollut taimen. Olisi se tietenkin maistunut. Elikkä, niin kuin videosta näit, niin rannastakin voi taimenta pyytää, mutta nyt se on taas niin jäätynyt tuo ranta, että sitä voi olla hankala kalastaa. Mulla on jääsaha mukana. Mä mietin, että mä olisin mennyt tuohon Toivonimen kärkeen. Mut sitten mä huomasin, että täällä on ihan hyvät olosuhteet nyt veneilläkin, niin lähdin sitten veneellä kalastamaan tänään. Ja virvelihommissa tää pakkanen on aika hankala, se tekee sitten omat juttusa. Ja siitä ei oikein kalastuksesta tulla mitään, jos on liian paljon pakkasta. Tämä keskimatala, mikä tässä on, niin sitä on hankala kalastaa rannalta. Ja sen takia pitäisi tulla veneellä tähän. Ja tässähän saa ankkuroitua tällä hetkellä. Vuorottelupäivien ulkopuolella taisi olla, että saa ankkuroitua. Ja nytkään täällä ei ole kalastajia, että aika rauhassa saa olla. Se on tuo uisteluhomma pakkasella tosi hankala. Siinä kun on monta vappaa pyynnissä, niin siitä ei tule oikein mitään. Ja nyt kannattaisi pyytää ennemmin katkaravulla. Laittais yhden vavan ja katkarapua syötiksi ja pyytäisi sillä, niin voisi saada jonkun kalan. Mutta ajellaan siihen matalikon kuppeeseen. Siinä näkyy tämmöistä pientä pyörrettä tuossa. Ja siinä niitä taimenia on ja sitten niitä varmaan on tullut muutenkin. Se on rannasta ehkä vähän pitkä matka heittää, mutta kyllä se jollakin saa heitettyä. Eli tuolta Toivonimen kärjestäkö heittää, jos heität tänne virran puolelle, niin ne aina valuu virran mukana tuonne reunaan ja tuolta nappas se taimen silloin. Ja siitä mä oon saanut
toisenkin taimenen silloin, mutta se oli alamittainen. Ja tässä on monesti sitten perhokalastajia. Näillä kivillä ne kalastaa tätä viiran reunaa ja varmaan saavatkin jotakin kallaa sitä aina joskus. Eli ajatus mulla on vähän niin kuin teillekin avata näitä paikkoja, että vaikka me liven avulla kalastaan täällä, niin mä vähän näytän teillekin näitä, että mistä näitä kaloja löytyy täällä. Koska nämä samat paikat on vuodesta toiseen samat, mihin ne siitä muuttuisi, ei mihinkään. Jos vaan joessa on kaloja, niin ne löytyy samoista paikoista vuodesta toiseen. Et vaikka et kävisi nyt tähän aikaan vuodesta, nyt on joulukuun, oliko 8. päivä. Vaikka et nyt tulisikaan kalastamaan tänne, niin nämä samat spotit toimii keväällä esimerkiksi, jos taimenta nousee jokkeen, niin kyllä ne löytyy suurin piirtein samoista paikoista. Pyöritään tässä ja etsitään kaloja. Tuossa on selän takaa nyt Toivoniemi ja siitä mä heitin sen pohjaongen pyyntiin. Tai siitä se oli niinku heittoonki. Elikkä se koho on pinnassa ja siitä alaspäin metri siimaa. Siellä on mormuska ja katkarapua syöttinä ja siihen se taimen nappas. Tuonne kun sen heittää, niin virta pikkuhiljaa kääntää, se tulee tähän virran reunaan ja tästä se nappasi sen kalaa. Ja nyt kun me katsotaan tästä tuonne jääkannen alle, siinä menee tuo jääkansi. Mä en tiedä kuinka kestävä tuo on, mutta tuossa on siikaa tuossa jääkannen alla ja siinä ei varmaan ikään kukaan ole pilikkinyt. Siinä ei paljon ole, mutta siinä on jonkun verran on kuitenkin siikoja. Tästähän niitä on virrareunasta, mä oon onkimalla niitä saanut. Eli tuo olisi helppo paikka käydä kokkeelle, kun kävelisi tuosta Toivoniemestä, vaan nuo portaat alas ja kairailisi. Se ei syvä paikka ole tuo, siinä on matalasti vettä muutenkin. Siinä on joitakin siikoja. Ja tuollahan Tukkisaaren edustalla on taas porukkaa ja sitten on tuossa Kuusisaaren alapuolella on. Mutta nämä on varmaan kato semmoisia paikkoja, missä ei porukka pilikin, niin silloin niihin ei ketään mene. Sen pitäisi jonkun mennä ensin ja saada joku kala, niin sitten kaikki kerääntyy samaan paikkaan. Mutta tuosta melkein kannattaisi joskus kokeilla, jos tuota alempaa ei saa kaloja, niin tuossa saa pilikkiä rauhassa ja voi jättää auton tuohon ja on lyhyt matka pilikille. Ja tässä on kuitenkin tämä avovesi suhteellisen lähellä. Ja tämä virran reuna menee tällä tavalla, että se jää tuo tyynialue tuohon ja siinä on varmasti kestävät jäät. Tässä pyörii varmasti tässä virran puolella jonkun verran kaloja läpi talven ja tuollahan ne sitten on alempana kaikki siijat oikeastaan tältä virta-alueelta siirtynyt tuonne suvantoihin rauhallisemmille alueille. Ja silloin tämäkin Toivoniemen ja Kuusisaaren väli voisi olla ihan hyvä pilkkipaikka. Tai ainakin jonkunlaista, kannattaa kokeilla. Eli tästä voisi Toivoniemestäkin saada rannalta kalastamalla taimenta tai siikaa pohja- tai pintaongella. Mutta siinä on tämä jäälautta kiertää ja menee pitkälle tuonne. Sitten on hankala saada se kala ylös, jos se tarttuu kiinni, sä lähdet kiskomaan. Se jää se uistin tuohon jääreunaan ja tämä jääreuna on heikompaa täällä. Niin sä et pääse tavallaan riittävän lähelle sitä kalaa. Pitäisi olla pitkävartinen haavi. Ja se menee vähän kikkailuksi sitten. Nyt saat laittaa rannasta yhden vaan pyyntiin. Ja täällä ei olisi joilla ketään muita, niin mä en tiedä sitten taas mihin se perustuu. Mutta jos mä lyön tämän venneen tähän ankkuriin, niin mä saan laittaa 4 vappaa. Että onko siinäkään järkiä, niin ei, mutta se on semmoista. Säännöt on vähän tämmöiset täällä, että joutuu joka kerta kun lähdet kalastamaan tänne, niin joudut miettimään, että mikä tilanne nyt on ja millä säännöillä nyt mennään. Se on semmoista sokkeloa sitten ja säännöt vaihtelee koko ajan. Ja tässä on jonkun verran jotakin kaloja tuossa matalalla, siinä on tommonen kivikko. Ja tähän kivikolle yltään tuosta Toivoniemestä kyllä heittää, mutta siinä on sitten aina se, että kun sä heität poikkivirtaan, niin se liike, se pyyhkäisee sen kivikon yli se uistin, niin sen pitäisi se taimenen osua sitten siihen kohdalle ja olla riittävän aktiivinen, että se lähtisi hakemaan. Yhdellä videolla nähtiin aika hyvin se, että ne siijatkin tulee hakemaan sen mormuskan lähetä pintaa. Ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin heittää se pyyntiin. Niin tässä on niinku justiin se samat alueet, missä nyt ollaan. Jos sä haluat siikoja saa täältä, niin tulet veneellä tähän, pistät veneen ankkuriin. Heität semmosen pintaongen pyyntiin. Niitä tosiaan voi laittaa 4, kun ollaan veneessä. Eli tässä on matalempaa aluetta. Tuo pääuoma menee tuolta ohi, se on syvempää. Tällä matalalla alueella on taimenta ja siikaa. Ja ne kalat kuitenkin ui tuolla, ne ei ole missään yhdessä paikassa päivystymässä, vaan ne liikkuu tällä alueella koko ajan. Jossain vaiheessa sieltä kala nappaa kiinni. Koska meillä nyt on tämä virveli tässä, niin mä mietin, että voitaisiin kyllä heti rakentaa se kohosysteemi tähän. Eli se on tuossa morrista noin metri ylöspäin. Vein tuommoisella lenkkisolmulla vaan tonne kiinni sen.
Tätä me voidaan nyt heittää tuonne. Ja sitten oota, että kala nappaa kiinni. Mä kävin sitten noin viikko takaperin kalastamassa tässä uudestaan. Laskin mormuskaa sinne, mä näin, että siinä oli joku kala. Puotiin sen morrin tonne, niin sieltä nappasi taimen. Siinä ei mennyt kauan, se oikein kävi hakemassa sen. 61 senttiä, 2,2 kiloa. Ja tää on aika lailla samaan kokoinen taimen, mitä se, mikä pääsi irti. Eli sieltä tuli kalaa kuitenkin. Sitten mä oon pari siikaa saanut tänään. Mä ajelin tuolta ylhäältä tähän alemmaksi. Eli tuossa on Pikisaari ja tosta menee silta Hietasaareen. Mä oon tämän alan puolella. Mut saatiin taimen. Mä uskon, että siinä on enemmänkin näitä. Mä en siinä ehtinyt mitään livetellä, kun mä ajoin siihen virran reunaan. Siinä oli muutama kalasta ja siinä on semmonen kivikko. Aika ilmeinen kalapaikka. Ja heitin morrin sinne ja se otti heti. Se on ihan sama kalasta kuin näin venneestä vai rannalta vai mistä nää kalastat, mutta se otti kyllä heti. Siinä ei paljon tarvinnut houkutella, että katkarapu, se on se juttu ehkä tässä. Tästä alempaa nyt tuli pari siikaa, ei mitään, ne olisi tommosia pari kolme serramma. Yksi oli jopa niin pieni, että päästin takaisin. Eli kallaa tulee ja sen takia menin veneellä siihen yläosille, koska se on helpompi veneestä saada se paketti siihen. Mulla on Ootto onkin tässäkin mukana. Ja veneestä olisi helpompi saada se paketti siihen. Semmonen erohan siinä on, että jos sä menet venneellä, niin sä saat laittaa 4 vappaa ja rannasta saa laittaa 1 vaan. Ja sitten sen erityiskalastusalueen alapuolella saat laittaa 2 vappaa rannastakin. Eli kannattaa mennä venneeseen istumaan, niin saat 4 kertaa enemmän laittaa vapoja pyyntiin. Sitä en tiedä mikä järki siinä on, mutta mennään sillä. On tuulista ja kylmää. Eilen merivesi oli miinuksella yli metrin. Mä olisin tullut tähän rantaan tai kalastaan, mutta se oli niin kova virta tuolla, että ei siihen oikein päässyt. Ja nytkin oli kova virta. Eli tuossa kun se on alimmainen koski, niin silloin kun merivesi nousee, niin siinä ei ole koskea. Se on semmoinen yhtenäinen niin kuin järvi. Mutta sitten kun täällä on joenpinta, merivesi laskee, niin siihen tulee katsoa semmoinen virtaus. Vaikka merivesi olisi niin kuin normaalilla korkeudella. Kyllä sieltä niin kuin vettä tulee paljon, mutta kyllä se niin kuin koventuu se virta nyt, jos siinä on matalalla vesi. Ei ottanut tänään tuohon heittoonkeen siika. Todennäköisesti se oli siika, mutta näkyy täällä, että kävi ihan vieressä ja pari kertaa niin kuin ui ohi, mutta ei kelevannut tällä kertaa. Kyllä tässä niin kuin on näitä kaloja. Niillä on se syöntiaika on. Se on mystistä hommaa, että milloin ne syö ja milloin ei. Kokkeilla on onkivavalla. Täällä on ehkä helpompi onkia ja heittää semmoista pientä mormuskaa siihen. Jos siinä tulee taimentärppi, niin sitten meidän pitää ehkä, en tiedä, lähteä perään. Mä laitoin pienen kuparivärisen morrin ja kokkeillaan tällä. No. Sieltä nappas. Siinä kävi kärpäsetoukkaa ensin yrittää, mutta ei napannu kunnolla. Ja mä laitan tuo oikein pieni pala katkana. Onko liian kova virta tässä? Sieltä nappas. Ne irtoaa, ei ne pysy kato kiinni tässä virrassa. Ne painuu heti tonne. Ja sitten kun on niin pieni koukku kuitenkin, niin kyllä ne irtoaa tosta. Nyt on 2 kalaa päässyt karkuun. Ja ollaan siis tässä aika kovassa virrassa, niin ja se oikein onnistu tässä tuo kalastus. Sehän riittää, että ne kääntyy poikkivirtaan, niin se alkaa painaa jo tonne niin paljon, että en mä saa enää tuolla onkivalla niitä vettyä ylös. Mä otin pilkkikamppeetkin mukaan ja sitten mulla teki venneeseen airot ja kaikki systeemit. Mä otan tämän rannassa katon, mitä mä alan tekemään. Ja näytti niin hyvältä. Merivesi sopivan korkealla. Hyvä kalastaa tässä. Ja näin, mutta onhan se nyt kylmä, kun se tuulee. Jos ei tuulisi, niin ei olisi kylmä. Ja muuten ei ole kylmä, mutta polovista alaspäin tämä mutka tuosta kohdalta ja sitten käjeet ja ihan vähän varpaat. Sitten kun istuu paikallaan, niin ei veri kierrä kunnolla ja en tiedä, pitäisikö se lähteä jäältä pilkkiin enemmänkin sitten. On tässä vähemmän kaloja, mitä
mitä joskus 2-3 viikkoa sitten. Ne on varmaan siirtynyt tuonne jääkallen alle enemmän. Muutama koskikara pyörii tuolla alempana. Se on jännä lintu, kun se tulee talaveksi, kato tänne. Ainut muuttolintu, mikä tulee talaveksi Suomeen. Voisin tuo veneilykauden laittaa kohta pakettiin. Toisaalta se näytti, että se 2 viikon päästä voisi olla ehkä lämpimämpään. Mukava oikeastaan jalakoja väliin. Tuossa kun 4 tuntia istunut pikkusen mutkalla, niin alkaa varpaat jäätyä. Sitten tuolta ylhäältä, missä nyt oli muutama kala, mä enää löytänyt niitä. Mä en tiedä, karkasko ne tonne jääkanne alle vai mihin ne hävisi. Tuolla alhaalla voisi jotakin kallaa. Täällä tuulee niin paljon ja sitten ei pysty liikkumaan paljon yhtään, niin ei pysty, ei voi olla. Jalat on jäässä. Muuten tästä ylempää ei ole jäässä, mutta jalat on niinku jäässä ja tuntuu, että pitäisi vähän päästä kävelemään. Kyllä mä luulen, että veneilykausi alkaa olla kohta ohi. Vielä lähdetään veneilemään, kun sulaa paikkoja. En tiedä, kyllä tää näyttää siltä, että ne... Kyllähän ne tästä lähtee nuo kalat pois pikkuhiljaa tuonne suvantoihin tyynen päin. Miksi ne siijat olis tässä keskellä virtaa läpi talven, kun ei niillä ole mitään syytä. Tuossahan ne kävi kuteemassa silloin, mutta... Tää on vesikylmä. Täällä menee semmosia hyytymäpalloja tuolla veen alla, semmosia... Et jos tää vaan pysähtyis, niin tää varmaan jäätys tää koko alue tässä, mutta... Tässä Kuusisaaressahan on venepaikkoja. Siihen saa laittaa veneen, mutta niitä ei ole tavallaan varattu kenellekään. Eli silloin kun tuolta muualta ei venettä voi laskea, tästä voi edelleen laskea veneen vesille. Ja mä ymmärsin näin, että siihen saa veneen jättää, mutta se ei ole tavallaan sun paikka. Että siihen se on semmonen paikka. Mukava, kun on päässyt tänne asti niin kuin veneilleen. Toukokuun alusta, mitä siinä on, touko, kesä, heinä, elo, syys, loka, marras, joulu. No ei joulukuuta ei laske, 7 kuukautta. Vielä tässähän olisi voinut aloittaa silloin jo aikaisemmin keväällä. Olisi voinut huhtikuussa jo tulla pyytämään. Kyllähän tuolta silloin jo löytyy varmasti siikoja. Ja... Tai meille tulee toukokuun alussa. Että on tää niinkö mukava, että voi täältä löytää näitä kalapaikkoja ja kertoo vähän teillekin. On hyvät setit, mutta kyllä nyt on liian kylmä. Ei täällä pysty enää olemaan. Tästä voi veneen laskea vesille kuitenkin vielä, jos kiinnostelee kalastaa täällä. Että, kyllä se varmaan käy vähin tuo kalamäärä tossa. Ja voi olla helpompi jäältä kalastaa. Siinä pikkusen pääsee liikkumaan kuitenkin. Jos tässä tulee lämpimiä päiviä ja nyt näyttää, että 2 viikon päästä saattaa olla plussalla, niin kannattaa ehdottomasti tulla tähän heittää uistinta ja kokeilee. Olisiko viikko pari sitten ollut yksi päivä, kun oli plussalla ja siellä oli heti venneitä ja oli rantakalastajia ja kaikki odottaa sitä sammaa, että tulispa semmonen päivä, niin pääsis kalastaa. Että on se tuo pakkane ja virvelikalastus, niin ei se taho tulla mitään. Se jäätyy siimat koko ajan. Jotakin taimenta on tullut ja olisi voinut tänäänkin taimen napata tosta, mutta ei sitten. Ja kyllä niitä siellä varmasti on vielä. Tää oli tämmönen reissu ja muistakahan alennuskoodi Sopuli20. Tällä koodilla lähtee Nevercoldin tundralämpöliivistä 20% pois. Ja on hyvä tuote. Ei mulla nyt kylmä ole tässä niinku keskiosilla ollenkaan, mutta pikkusen niinku alhaalta varpaista nousee kylmä. Ja kuitenkin sitä kun istuu paikallaan tuossa, niin ei siinä, kun ei voi oikein kauheasti liikkua, niin kyllä sitä niinku alkaa jalat jäätymään siinä. Ja palataan ensi kerralla asiaan seuraavalla videolla. Kiitoksia, moi moi!